Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Käymme näiden aamuseurojen aluksi kiitokseen ja rukoukseen. Pyhä Jumala, rakas taivaallinen Isä, me kiitämme sinua tänä päivänä siitä, että saamme jälleen kokoontua täällä Pudasjärvellä suviseuroihin sinun hukkumattoman, muuttumattoman sanasi ääreen. Me kiitämme sinua isänmaasta, tästä ajallisesta isänmaasta Suomesta, jossa olet antanut jo pitkään meidän Suomen kansan rauhan aikaa elää. Ja me rukoilemme ja pyydämme sinulta, että jos sinä rakas Isä hyväksi näet, annat edelleen meidän levossa ja rauhassa täällä elää, uskoa ja sinun sanasi ääressä kokea sitä Jumalan lasten yhteyttä, jonka meille olet tarkoittanut ja lahjana antanut. Me kiitämme sinua siitä elämän tilanteesta, jonka itse kenellekin meistä olet hyväksi nähnyt tänäkin päivänä antaa. Milloin ristiä, milloin vaivaa, mutta olet myös meitä lohduttanut ja luonut meille rakkaan poikasi kautta iankaikkisen elämän, myös kerran kunnian taivaassa. Me vielä pyydämme sinulta, Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leivämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Tälle paikalle omalta puolelta köyhänä, kiusattuna, epäilen olen jälleen noussut. Kysyn, saanko jäädä uskomaan. Näin minä, rakkaat matkaystävät, yhdessä teidän kanssanne tahdon ja haluan uskoa. Puheen ja tutkinnon aiheeksi pyydän lukea Jumalan sanaa Paavalin kirjeestä korinttilaisille, sen 5. luvun lopusta 3 jaetta, alkaen jakeesta 19-21 ja 6. luvun alusta 2 jaetta, jakeet 1 ja 2. Ja nämä sanat kuuluvat Jeesuksen nimeen luettuina. Sillä Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itse kansansa, ja ei lukenut heille heidän syntiänsä, ja on meissä sovintosaarnan säätänyt. Niin olemme me Kristuksen puolesta käskyläiset, sillä Jumala neuvoo meidän kauttamme. Niin me rukoilemme siis Kristuksen puolesta, että te Jumalan kanssa sovitte. Sillä hän on sen, joka ei mitään synnistä tietänyt, meidän edestämme synniksi tehty,
että me hänessä tulisimme siksi vanhurskaudeksi, joka Jumalan edessä kelpaa. Mutta me niin kuin apulaiset neuvomme teitä, ette Jumalan armoa hukkaan ottaisi, sillä hän sanoo, minä olen otollisella ajalla sinua kuullut ja olen sinua autuuden päivänä auttanut. Katso, nyt on otollinen aika, nyt on autuuden päivä. Aamen. Tämän kirjeen kirjoittaja, Herran apostoli Paavali, ajattelen, on tuttu teille monille sanan kuulijoille, jotka tänä päivänä olette Jumalan sanalle korvianne lainaamassa. Muistamme Paavalista sen, että hän kohtasi elämän Herran, Jeesuksen Kristuksen, sen jälkeen, kun Jeesus oli jo pääsiäisajan tapahtumien jälkeen noussut kuoleman haudasta, ja kun hän oli jo 40 päivää pääsiäisen jälkeen helatorstaina noussut ylös taivaisiin. Paavali oli silloin nuorukainen, Saulus Tarsilaisen nimellä tunnettu. Hänet oli tiettävästi kuuluisana lainopettajana Gamalielin jalkain juuressa kasvatettu. Ja me ymmärrämme, että se laki ei sinä aikana tarkoittanut samaa, mitä tänä päivänä tarkoittaa meille täällä rakkaassa isiemme maassakin se, että Suomen lainsäädäntö ja esivalta on turvaamassa meitä siitäkin, että tänäkin päivänä, tänä armon aamuna, jolloin aurinko jälleen kirkkaasti paistaa tuolta taivaalta, luonnon taivaalta ja armon taivaaltakin, ei tarkoittanut tätä ajallista lakia, vaan se laki sinä aikana, jolloin uutta testamenttia ja sitä aikaa ei ollut vielä alettu ollenkaan, tarkoitti sitä, että Mooseksen lakikirjat ja ehkä joitakin muitakin vanhan testamentin kirjoituksia Raamatusta oli kirjoitettu kirjakäärön muotoon. Tämän lain tuntija Saulus Tarsilainen oli. Ja hän kertoo siitä ajasta, että hän oli laissa laittamatoin. Että hän tunsi kirjoitukset aivan viimeistä piirtoa myöten. Ja hän kertoo siitä ajasta, nuoruuden ajastaan sen, että ei hän synnistä mitään tietänyt ennen kuin Jumalan laki herätti hänet. Mutta kun laki tuli, se laki, joka oli annettu kerran Israelin kansalle Mooseksen kautta korven matkalla, joka lähtee siitä, että minä olen Herra, sinun Jumalasi, älä pitää muita jumalia. Ja johon Mooseksen lakiin 10 käskyä jo sinä aikana annettiin Jumalalta Mooseksen kautta Israelin kansalle annettavaksi. Josta laista me ymmärrämme tänä päivänäkin sen,
että se laki on hengellinen laki. Ajallinen laki ja ajalliset lait eivät ole hengellisiä lakia, mutta tämä laki, joka Jumalan kautta annettiin kerran Israelin kansalle, on hengellinen laki, joka on voimassa vielä tänäkin päivänä, aina niin kauan kuin tämä maailma seisoo, on voimassa. Aina niin kauan ainakin Mooseksen laki on voimassa. Ja kun tämä laki tuli niin Sauluksen tiettäväksi, niin synti virkosi häneessä. Oletko sinä, rakas, tämän aamun sanan kuulija, ollut joskus samassa tilanteessa kuin Saulus Tarsilainen silloin oli, kun hän ei vielä ollut armosta uskomassa omia syntejään anteeksi? Oletko ollut samassa tilanteessa, kun Jumalan laki on herättänyt sinut näkemään sen, että mikä sinun tilasi on? Oletko rukoillut Jumalaa, että Jumala antaisi minulle armonsa, että minä pääsisin syntivelastani eroon ja saisin ne kaikki anteeksi? Ja Jumala on kuullut sinun rukouksesi. Hän on lähettänyt jonkun sanansaattajan luoksesi. Hän on lähettänyt sellaisen henkilön, ehkä aivan oudon, aikaisemmin tuntemattoman, ehkä lähettänyt oman lapsen, puolison, mummon tai papaana, joka on tahtonut kirkastaa ja avata sinulle siitä, että sinulla on lupa, sinulla on oikeus uskoa kaikki omat syntisi anteeksi vapahtajamme Herran Jeesuksen Kristuksen pyhässä nimessä ja kalliissa maahan vuotaneessa sovintovereessä. Vai onko käynyt ehkä niin, tunsin aikanaan läheltä erään henkilön, jolle yritimme puhua Jumalan armosta. Hän sanoi, että hän on niin paatunut, ettei hänelle enää Jumalan armo kuulu ollenkaan. Ei hän voi tehdä parannusta. Mutta kävi näin, että kun Jumalan aika tuli herättää hänet, hänellä oli ensimmäisenä kysymyksenä sen, että vieläkö Jumalan armo minullekin kuuluu? Oli käynyt näin, että sielun vihollinen uskotteli hänelle sen, että olet jo niin kauaksi mennyt maailmaan. Olet elänyt sellaista elämää, että sinulle ei enää Jumalan armo kuulu. Mutta Jumala suuri rakkaudessaan, pojassaan, Herrassa Jeesuksessa Kristuksessa, herätti hänen tuntonsa. Ja hänellä oli ainoana kysymyksenä todellakin sen, vieläkö minulle Jumalan armo kuuluu. Ja te rakkaat matkaystävät, tiedätte sen, että minkälainen vastaus tällaiselle kysyjälle kuuluu. Hän sai kuulla omakohtaisen syntien päästön sanan. Sai omakohtaisesti kuulla, että vapahtajamme Herran Jeesuksen nimessä ja kalliissa maahan vuotaneessa sovintoveressä kaikki synnit on annettu anteeksi. Jos sinä, rakas sanan kuulija, epäilet sitä, että
olenkohan minä jo kulkenut niin kauaksi? Olenkohan minä uskomassa? Mikä minun tieni mahtaa olla tämän ajan jälkeen? Sinua tänäkin päivänä, nytkin, rakas vapahtajamme, Herra Jeesus Kristus pyytää olla siunaamassa sillä siunauksella, joka kantaa sen uskojana iankaikkiseen elämään. Sinulla on lupa ja sinulla on oikeus uskoa kanssamme omat syntisi anteeksi Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä ja kalliissa maahan vuotaneessa sovintoveressä. Saulus Tarsilainen, kun hän siellä Damaskun tiellä kohtasi elämän Herran Jeesuksen Kristuksen, hän kyselee, kuka sinä olet? Hän sai vastauksen, minä olen Jeesus, jota sinä vainoat. Työläs on sinun putkia tutkainta vastaan. Hänet lyötiin sokeudella. Hänet talutettiin Damaskoon, jonne hän oli matkallakin. Ja muistamme, että sen matkan tarkoituksena oli käyttää toteen ja oikeutta siihen valtakirjaan, joka hänellä Jerusalemin ylimmäisiltä oli, ottaa kiinni, sitoa, viedä tuomittaviksiin Herran Jeesuksen Kristuksen opetuslapsia Jerusalemiin. Muistamme myös sen, kuinka kun ensimmäinen uuden liiton marttyyri Stefanos kivitettiin, todistajat jättivät viittansa nuorukaisen Saulus Tarsilaisen jalkojen juureen. No näin Saulus vietiin, talutettiin Damaskuun, ja siellä hänen tykönsä, hänen luoksensa, Jumala lähetti Ananias-nimisen miehen. Ananias meni epäillen viemään Saulukselle hyviä terveisiä. Se Jeesus, joka sinut kohtasi tiellä, lähetti minut, että sinä saisit näkösi jälleen ja pyhällä hengellä täytettäisiin. Raamatusta me voimme lukea, kuinka Ananiaksen kätten päälle panemisen kautta pyhä henki vuodatettiin Saulus Tarsilaisen sydämeen. Ja hän sai pyhän hengen, hän sai uudesti syntymisen Jumalan lapseksi, Jumalan armovaltakuntaan. Siihen armovaltakuntaan, joka on tänäkin päivänä täällä ajassa ja maailmassa, joka on kutsumassa vielä sellaista ihmistä, joka kaipaa rauhaa tunnolleen, joka kaipaa sovintoa Jumalan kanssa. Hänelle kuuluu hyviä terveisiä. Saa uskoa syntinsä anteeksi. Muistamme myös tästä Saulus Tarsilaisesta sen, että Paavalin nimellä hänet tunnettiin ja tunnetaan Herrana apostolina, joka kärsi siitä, että hän oli Jumalan seurakuntaa ja Herraa Jeesusta vainonnut. Kun hän oli entisessä elämässään elänyt, eikä ollut ymmärtänyt sitä, mikä on oikein. Mutta Jumala rakasti häntä ja hänestä tuli, Jeesus lähetti hänet
pakanoiden apostoliksi, pakanoille viemään Jumalan sanaa. Tämä kirjeen kappale, jonka me korinttilaiskirjeestä kuulimme ja luimme, oli kirjoitettu häneltä sellaisille uskovaisille, joiden luona hän oli lähetysmatkalla ollut 1,5 vuotta. Nykyisin ne lähetysmatkat ovat paljon lyhempiä kuin 1,5 vuotta. Tämä oli siihen aikaan Herran apostolien tapana, että he saattoivat pitkäänkin olla sillä paikkakunnalla, missä heidät otettiin vastaan. Näin oli Korintossakin. Ja siellä muistamme, Paavali oli siinä ammatissa, jonka hän isältään oli saanut ikään kuin perintönä ja oppinut. Hän oli siellä teltan tekijänä. Ja Korintossa oli 2 uskovaista ihmistä, Akvila ja Priskilla heidän nimensä tämän Biblian mukaan, jotka olivat olleet Roomassa sen ajan maailman vallan pääkaupungissa asumassa, telttoja tekemässä. Mutta josta keisari oli juutalaiset ikään kuin ajanut pois sieltä Rooman kaupungista, ja he olivat nyt Korintissa harjoittamassa sitä ammattia, jota he osasivat. Paavalista kerrotaan, että hän oli heidän luonaan ja teki sitä samaa ammattia, teki telttoja siellä heidän kanssansa. Mutta kerrotaan, että hän myöskin saarnasi siellä juutalaisten synagogissa ja oli varmasti paljon kanssa puheita uskovaisten ihmisten kanssa, muidenkin kuin Akvilan ja Priskilan kanssa. Korintin seurakunnasta kerrotaan myöskin, että siellä sielun vihollinen oli työtään tekemässä. Siellä oli erilaisia ryhmittymiä. Jotkut sanoivat, että he ovat Paavalin. Jotkut sanoivat, että ovat Apollon. Ja oliko Kristuksen Jeesuksenkin joitakin? Siellä oli hyvin sekaavaa seurakuntaa olemassa. Siellä Jumalan Herran apostoli Paavali teki työtänsä. Muistamme Korintin seurakunnasta senkin, että siellä mainitaan Raamatussa eräs henkilö, joka oli ottanut puolisokseen Jumalan sanan vastaisesti jonkin toisen ihmisen. Ja kun Jumalan seurakunta oli hoitanut sitä asiaa siellä, niin tämä ihminen tuli seurakunnalta sidotuksi synteihinsä. Me Raamattujen mukaan ymmärrämme sen, että Jumalan tahto on se, jonka jo olemme todenneet, että jokainen ihminen, joka tähän maailmaan syntyy, perisi kerran iankaikkisen kunnian taivaan. Ja me voimme täältä Paavalin kirjeestä todeta sen myöhemmästä vaiheesta, että tämä veli, joka sidottuna oli ollut, oli käsittänyt parannuksen armon. Paavali ei siellä ollut henkilökohtaisesti paikalla, vaan hän kirjoittaa niille korinttilaisille, minkä te olette anteeksi antaneet, sen minäkin anteeksi annan. Onko tässä, rakkaat matkaystävät, minulla ja sinulla
meillä jokaisella oppimista siinä, että minkä Jumala on anteeksi antanut. Jos saamme tällaisia terveisiä jostakin päin kuulla, että jollekin ennen uskoneelle on saanut tapahtua näin iso asia, että Jumala on antanut anteeksi kaikki synnit seurakuntansa kautta. Mekin sydämestämme tahdomme ja annamme hänelle kaikki synnit anteeksi. Näin me muistamme, että Paavali teki näitäkin sillä ajalla ja matkalla, minkä Jumala hänelle oli tarkoittanut ja antanut. Sitten me vielä muistamme Paavalista sen, kuinka hän sinne Korinttiin meni. Hänen puheensa ei ollut kaunistetuissa sanoissa. Hänen puheensa ei ollut ihmisviisaudessa, vaan hän kertoo, en minä muuta tietänyt kuin ainoastaan sen Jeesuksen Kristuksen ja hänet ristiin naulitun. Samalla tavalla mekin, Jumalan sanan palvelijat, myös meidän ajassamme, 2000 vuotta Paavalin elämisen ja matkojen jälkeen, pyydämme olla kertomassa Jumalan sanaa, ei ihmisviisaudella, ei kaunistetuilla sanoilla, vaan me tahtomme kertoa Herrasta Jeesuksesta Kristuksesta, joka Jumalan ainoana poikana kerran syntyi tänne maailmaan. Joka ennen aikoja jo Jumalasta syntyi. Raamatun alkulehdiltä muistamme, alussa oli sana, ja se sana oli Jumalan tykönä, ja Jumala oli se sana. Ja sana tuli lihaksi, tuli Herraksi Jeesukseksi Kristukseksi, asui meidän seassamme ja keskellämme, ja me näimme hänen kunniansa, niin kuin Jumalan ainokaisen pojan kunnian, täynnä armoa ja totuutta. Hän tuli omillensa, Jumalan omaisuus kansan, Israelin kansan keskuuteen. Mutta he eivät tunteneet häntä, eivät ottaneet häntä vastaan, vaan he ristille tuomitsivat, ristiin naulitsivat elämän Herran Jeesuksen Kristuksen. Ja kun hän elämänsä aikana noin 30 vuoden jälkeen viimeisinä vuosinaan puhui Jumalan valtakunnasta ja antoi syntejä katuville anteeksi, hänen aikansa kirjanoppineet ja farisealaiset pitivät sitä pahana, että kukaan muu ei voi antaa syntejä anteeksi kuin pelkästään Jumala, mikä sinä luulet oikein olevasi. Sitten Raamattu kertoi tästä Jeesuksesta Kristuksesta, jotka hänen ottivat vastaan. Hän antoi voiman tulla Jumalan lapseksi, jotka uskovat hänen nimensä päälle. Näin mekin tänä päivänä saamme olla Jumalan lapsia, uskoa Herran Jeesuksen Kristuksen nimen päälle. Eräs tapahtuma, kun Jeesus oli siellä nykyisen Israelin pohjoisosissa, oli läheistensä kanssa lähdössä matkalle, viimeiselle matkalle Jerusalemiin, jossa hänet tuomittiin, jossa hänet ristiin naulittiin, jossa tapahtuivat pääsiäisen ajan tapahtumat.
Opetuslapset olivat olleet lähetysmatkalla siellä, mihin Jeesuksen piti tulla. Jeesus kyselee heiltä, että kenenkä ihmiset sanovat minun ihmisen pojan olevan. Opetuslapset olivat saaneet monenlaisia vastauksia vanhoista profeetoista ja myös Johannes Kastajastakin. Mutta mikään näistä vastauksista ei ollut oikea vastaus. Jeesus kysyykin apostoleilta, läheisiltään sitä, kenenkä te sanotte minun olevan. Pietari, joka ensimmäisenä oli monta kertaa valmis vastaamaan ja ottamaan kantaa kaikkeen, vastaa, sinä olet Kristus, elävän Jumalan poika. Jeesus vastaa hänelle, ei liha eikä veri, ei luonnollinen järki eikä ymmärrys sinulle ilmoittanut tätä, vaan minun isäni, joka on taivaissa. Ja Jeesus jatkaa sen, että ja tämän kallion päälle tahdon minä seurakuntani rakentaa. Eli elävän Herra Jeesus Kristus kertoo sen, että ei se Pietarin päälle sitä seurakuntaa rakenna, vaan sen Pietarin tunnustuksen päälle. Herran Jeesuksen Kristuksen päälle Jumalan seurakunta on täällä rakennettu. Mitään muuta perustusta ei taideta panna kuin mitä Jeesus Kristus on. Mitä sitten omalla ajallaan Jeesuksen apostolit ja profeetat olivat myöskin rakennustyössä mukana olemassa, niin kuin tekin rakkaat matkaystävät siellä omalla vartiopaikallanne Jumalan valtakunnan rakennustyötä tänäkin päivänä olette tekemässä. Mutta mitään muuta perustusta ei taideta panna kuin se, mikä on kerran pantu, mikä on Herra Jeesus Kristus. Me muistamme kalliosta myöskin sen, että kun siellä Jeesus vuori saarnan loppupuolella, melkein lopussa, kertoo vertauksen kahdenlaisesta rakentajasta. En lähde pitemmälle menemään, varmaan seurojen aikana on tullut ja tulee asiaa siitä paljonkin, mutta sen verran, että jälleen puhutaan kalliosta, joka kalliolle rakensi, niin se perustus kestäi. Joka hiekalle rakensi ja perusti, niin se, kun tuulet tulivat ja myrskyt, niin kuin tämä eilinen myrsky täällä Pudasjärvellä seurakentälläkin koetteli meitä jokaista, myrskyt tulivat ja se perustus ei kestänyt, vaan sen lankeemus oli ja hajoaminen oli suuri. Mutta joka oli kalliolle rakennettu, se perustus kesti. Muistamme Herran Jeesuksen Kristuksena ylösnousemisena, kun hän täältä lähti ylösnousemusruumiissaan omien rakkaittensa saattelemana sinne isän tykö kunniaan taivaaseen. Hän lähetti heidät Jumalan valtakunnan työhön. Menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille. Joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu. Mutta Jeesus myös sanoo, että joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Uskosta ja kasteesta menemme hetkeksi vielä sinne Etiopian kuningattaren matkalle, kun hän oli
Jerusalemista, käynyt siellä rukoilemassa, oli kotimatkalla jälleen Etiopiaan. Ja hän oli Raamattua lukemassa vaunussa. Ja siellä on Jumala lähettää hänen luoksensa palvelijansa. Ja Filippus kysyy, että ymmärrätkö sinä, mitä sinä luet? Niin tämä kuningattaren kamaripalvelija vastaa, kuinka minä ymmärrän, ellei joku minulle selitä tätä. Filippus saarnaa hänelle evankeliumia, kertoo Raamatusta, mitä Raamatussa kerrotaan Herrasta Jeesuksesta Kristuksesta. Kamaripalvelija lupaa, että hän uskoo. Tuossa on vesi, kuka estää kastamasta häntä? Niin Filippus kysyy, että jos sinä sydämestäsi uskot, niin kastetaan ja näin saa tapahtua. Ja sieltä lähti kamaripalvelija kotimatkaa jatkamaan Jumalan lapsena, uskovaisena ihmisenä takaisin Etiopiaan. Me voimme ajatella, ei hän suu kiinni siellä ollut uskomassa Etiopiassa. Ja hänen työnsä olivat Jumalan lapsen töitä. Hän kertoi varmasti siellä läheisille ja rakkailleen. Ja hänen elämässään he näkivät muutoksen. Jotain ihmeellistä on tapahtunut. Ja hän kertoi, mitä on tapahtunut. Että hän sai syntinsä anteeksi. Ehkä hän oli ollut rukousmatkalla siellä Jerusalemissa. Ehkä oli näin käynyt niin kuin oli käynyt sille sadan päällikölle Korneliukselle, että Jumala oli hänenkin rukouksensa kuullut. Niin se Jumala kuulee sinunkin rakas matkaystävä rukouksen. Niin se kuulee sinunkin rukouksesi, joka et ehkä tänä päivänä vielä ole uskomassa, mutta haluat sydämellesi rauhaa. Jumala on luvannut sen, että hän kuulee tällaisen rukouksen. Ja vaikka meistä monta kertaa tuntuu siltä, että kuuleeko se Jumala ollenkaan minua, turvallisesti me saamme rukoilla häntä ja luottaa, että kyllä kuulee ja ajallaan auttaa. Ja sinullekin, rakas sanankuulija, saat tälläkin hetkellä monien epäilysten ja monien kiusausten alla saat jäädä uskomaan kaikki synnit anteeksi Herran Jeesuksen nimessä ja kalliissa maahan vuotaneessa sovintoveressä. Jumalan armo, joka ylitse käy kaiken inhimillisen ymmärryksen, varjelkoon teidän sydämenne ja ajatuksenne Herrassa Jeesuksessa Kristuksessa. Jeesuksen nimeen. Aamen. Seurapuheen piti Alpo Isotalus. Laulamme virren 337. Sana Jumalan palvelus seurateltassa alkaa kello 10. Virsi 337.
iltavuoro vaihtuu. Kanssanne tänä aamuna on ollut Olli Pohjonen. Ja nyt palaan tavanomaisiin tehtäviini. Ja minä, Susanna Pöyhtäri, jatkan.